Teddy. Otan. No hieno hommi, hieno poika on tämmönen hieno poika tämä Teddy. Aletaanko leikkimään? Onko tietänyt kuulua? Kato. Oho, hyvä, hyvä, hienosti, hyvä, hyvä. Sinähän on ihan taitava äijä. Aivan äijä sinä. Ja omisee kun toinen hakkaa. Noin. Vielä. No raijat. Alapäin. Noin. Me voidaan jättää. Se pysyy siinä. Noin. Haluatko vielä levyä? No niin, ja me mennään isommille levyille. Teddy, Teddy. Noin, hyvä. Hieno. Hyvin. Oho. No, nyt on kasvattu ihan tuolla. Hyvä. Okei, käydään vielä lenkkiin. Sirja vähän jännittää. Teddy täällä. Noin, hieno. Hieno. Hyvin. No niin, no niin. Hyvä. Takaisin. Sitten kävellään. Ota, Viki Haalaria ja tuon tynnyrin. Ota. Tynnyrin oikealta puolelta tuota keinoa kohti ja pitkä talutiesti syväisesti.
sylillä. Noin. Aha, hän haluaa mulle. Ne nyt ehkä me luen tämän, niin tuossa myöhemmin. Laukaisukokemat ei kyllä vitsi anniskella. No ei. Ihan tyypilliset eleet niin, siinä, että tuo on laukaisukokematon. Ja sitten se rauhoittaja lähti kävelemään, että siinä ei ole mitään. Oletko yllättynyt, kun se on hyvän tahtoinen luoksipäässä? Lisäksi se lukee kaikkia ihmisiä, jo kaikkien kanssa ottaa kontaktia. Se on aika hauska värkki. Se on hauska, kun pyörätiellä kahtoo sinne, että tuo rakastaa mua. Sitten kovuus, eli sen muisti. Se on kohtuullisen kova. Se kyllä muistaa kaikki, mutta eipä sillä ole mitään väliä. Tuo oli tuossa ja sillä siisti. Sitten seuraava ohjelmanumero, että sillä on tämä ja se mikä, en tiedä häiritseekö se sinua, mutta erittäin vilkas. Ai se on erittäin. Niin. Tiesimme, että vilkas. Se on erittäin vilkas. Se nimittäin hiukan hajauttaa sen toimintaa. Joo. Ja se on tämmöistä mielen vilkkautta ja sitten se ehtii ajatella kaikkea ja sillä on vähän tämmöinen nallepurin juttu, että se keksii jotakin nämä välissä ja taas tempii. Se on se mitä kun katsotaan mitä se kokee. Aktivoi sitä kauheasti etukäteen. Kyllä ne tajuaa näistä vehkeistä mitä ne on. Hermorakennus on hyvä. Täällä lukee, että hieman rauhaton, mutta tilanne on kyllä sen näköinen, että tämän paikalla pitäisi lukea, että suhteellisen rauhallinen. Se on hirveän huono symboli tälle. Eli tämä on +1A. Se symboloi nimenomaan sitä, että on suhteellisen rauhallinen, että noilla hermoilla kyllä arjessa pärjää oikein hyvin. Sitten mennään taisteluhaluun siihen moottoriin, joka sitä liikuttaa. Kyllähän sitä moottoria on, mutta se mieli tekee vähän kepposia siinä välillä ja ei muista ottaa taisteluvehkeitä päälle silloin kun pitäisi taistella, niin se jää kuitenkin kohtuullisen pieneen. Kyllä se taistelee, mutta sitten se ehtii jo seuraavaan numeroon. Että se ei jää se taistelu sillä, että se veisi sitä eteenpäin, sitä koiraa. Niin, kun osaisin selittää se ei pysy asiassa siinä. Mä ajattelin, että tää on semmoinen vähän on-off, että okei se loppuu ja sitten jatketaan. Ja sitten puolustushalu, silloin halua puolustaa ja äitin takkaa niin voi huuella vielä enemmän, mutta silloin se jää pieneen. Halua siinä näkyy, mutta sen enempää ei. Sitten terävyys, ei se osoittanut mitään terävyyttä. Se oli lähinnä hämmästynyt ja musta löytyy semmoisiakin värkkejä. Että rupeaa uhkailemaan pientä koiraa. Tuli heti mukaan, että se oli ihan rehellinen ja taisi pussatakin vielä helposti. Tuo lelu, että me tarvitaan. Joo, toimintakyky, niin se on se rohkeus, mitä tätä tallataan, tätä juttua. Se on, sanotaan, että kelkalla se olisi ottanut huomioon hyvin nopeasti sen, koska silloin kaikki nopeita. Ja pimeässä niin se jopa pelotteli itseään, mutta kuitenkin se jäi siihen, että piti mietiskellä ja yleensä ottaa meistä kaikista jonkun verran apua. Se lukee ruumiin, mitä me kerrotaan omalla itsellämme, mutta se ei ole niin sitoutunut sinuun, mekin riitetään. Eli se on kohtuullisen pieni. Se sai 156 pistettä ja me ei saatu mitään pois. On tosi mukava koira, kun on vähän rauhoittu siellä. Joo. Hyvä.